se on yksi palkintona. Sanoivat, että tänä iltana soittavat saunassa kappaleen Poika saunoon. Joten onneksi olkoon orkesterille. Täällä vielä kyläyhdistyksen pisteillä on jotain syötävää vielä jäljellä. Käyttäkää hyväksi Antunia vielä, ja mitä on kirkkaripaikoissa vielä tarjolla, niin sekin onnistuu tuolla Vesanan talossa ilällä. Sieltä löytyy vielä automaattilia ja muuta. Aina kirppis myöskin tuolla tien vieressä sun muutama kurkkikaa ja sykikaa niin kauan kun päivät jatkuu. Ja päiväthän jatkuu vielä tuossa Mantulla juhlatilaisuus. Kangaslamppi laulu kajastaa kello 17. Siellä on Varkauden kaupungin tervehdistä ja sitten tämä puhalleorkesteri Hymo esiintyy siellä. On juhlapuhetta ja kekkihipailua, savolaisten laulua Mantulla tänään. Ja illalla kello 19 diettivaellus kesäteatteriesityskin vielä. Kangaslampin teatteriyhdistys ry sen pitää tuossa Mantulla kello 19. Tämmöistä on vielä tarjolla ja huomennakin on vielä diettivaellusta kello 15 eli kesäteatteria. Harrastusperenteitä Mantulla 11.16, pizzataidetta samoin. Useakin on vielä huomenna 12.